Seuraava biisi, minkä Sinispunaiset miehet esittää, on Underground-legenda jo niin kuin vuosien takaa nimellä Ryhmäterapia. Tässä olisi oikeasti mukana Kotka, mutta meillä katkesi justiinsa satelliittiyhteydet, eli Kotka ei ole tässä nyt tällä kertaa mukana. Ei päässyt. Okei. Okay. Mutta nauttikaa hyvästä rennonpaveista. Ryhmäterapiamme ansiot ovat salaiset kuin kansio. Ja ne avautuvat milloin stö? Milloin ne avautuvat stö? Kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunein. Stö pelaa golfia sekä aerobikka on taipuisa kuin kumi, joten kaikki MC-t kikkaa. Vatikaanin krikettiryhmä, olkkys osamäärä Albertin tasa, joten stö ei en ole tyhmä. Joka päivä uusia tyylejä, tänään vain viisi. Apostolin poika siis enemmän hississä kuin vesiisi. Stö on tautinen kuin riisi, jälleen kerran taitoja jakaa. Soita tai lähetä faksilaa, tuskissa ja Kotkaa takaa. Vuonna 78 syttyi legenda uusi. Nyt jo hitusen kulunut ikä 12+6. SPM vie summemman maailman kartalle, vie kiekkoja sauna. Jos sakkasi meidän kasutin kannasta mukana, siksi olisi kauna. Sinen punainen elämän tyyli, kaikki muut tyylit voittaa. SM hallitsevelle joskus maailmaa, täytyy vaan roittaa. Merkilliset esiät tiutat tyyliä, mutta jättävät ne maahan. Eivät jaksa kerätä, kansalaisit jo vaaraan. Siniset punaiset miehet sun korvisaasi ovat. Meillä on suolakurkka Bethlehemin, kesähän kauhat kiiveen kovat. Winston on puikoissa kuin 20 siikaa. Sinisillä punaisilla nykyään faneja, skissejä aivan liikaa. Ryhmäterapiamme ansiot ovat yhtä salaiset kuin kansiot. Ja ne avautuvat vain silloin, kun Stöne haluaa. Okei, Stöjän toimivuus on poissa oleva, kun keko sen vedää uus. Mut sen läpin lepatus ei oo avoin niinku sepatus. Aivoitukseni informaatio siityy aivan niinku fotollinen pikto viittyy. Takaraivossa taidossa ei esiinny arvoa lisäveroa. Aivan niinku sinipuna laivossa, jos hiphopi on sulle jaa. Meitsin tälle puu, hei niitsin, jos yritän saada mut kiinni, niin meitsin puu on 1, 3, 5, 7, 5, 2, 6. Ja kun verbi asuus kilpavalusten kasvussa suu, kun meitsin puolasti vuota, niin täysin varmaa on siitä aiheutuva karmaa. Käsin koskettettava kokemus, mun kolmiosainen olemus on, kun spacein tutkimaton okei just must. Tuntuu, et hysä plus sinis punaiset miehet on hyvä 9-0 hiphopin tiehyen, jossa olen naisesti pitää ne solut. Aivan niin kuin alepubissa se ollut. Hei, ja meidän ryhmäterapiamme asiot ovat yhtä salaiset kuin kansiot. Ryhmäterapiamme ansiot ovat yhtä salaiset kuin kansiot. Seuraava biisi.